Moikka moi, kulttuuritoimen kesässä Viivi täällä. Saatatte huomata, että täällä on vähän erilainen maisema kuin yleensä. Me ollaan täällä Kurikan kotimuseolla. Meillä olisi täällä nyt esittelijä. Sä voisit eka kertoa vähän, että mikä sun nimi on? Pekka Mäntylä. Ja sä oot ilmeisesti tämän museon pyörittäjä. Olisiko sulla tästä alueesta mitään kerrottavaa, että kuinka sä oot tänne päätynyt ja mitä nämä rakennukset on aiemmin ollut? No joo, tämä on, missä nyt ollaan ja istutaan, niin tämä on Mäntylän vanha paapantupa, rakennettu noin 1860-luvun alussa. Ja tämän ensimmäiset asukkaat oli Juhonpoika Mäntylä ja hänen toinen puolisonsa Ulriikka, joka oli myös sitten omaa sukua Vähäjouppila. Ja he oli ostaneet tämän Mäntylän talon 1804 ja rakennuttaneet uuden päärakennuksen tuohon, joka aikaisemmin sijaitsi tuolla jokirannassa, niin 150 metriä tänne länteen itäänpäin. Ja sitten rakensivat tähän itselleen tämmöisen paapan tuvan, eli niin sanotun syytinkin talon, missä sitten olivat ja viettivät vanhuuttaan, kun antoivat talon pojalleen Jaakolle. Joo, sehän kuulostaa mielenkiintoiselta. Täällä on paljon historiaa näilläkin rakennuksilla. No, miten kanssa olet näitä esineitä tänne kerännyt, että mistä näitä oikein löytää? No, mulla oli semmoinen tilanne, että mä kävin paljon lapsuudessa äitini sisaren luona tuolla Koiviston kylässä ja mun täti oli kiinnostunut kaikesta vanhasta ja hänellä oli siellä antiikkia seinillä, niin se jotenkin tarttui siitä muhun, kun mä olin siellä joka viikko monta kertaa ja mä arvostin niitä esineitä ja tajusin, että sen aikaisilla vehkeillä ja välineillä ja taidoilla on tehty niin hienoja, niin se jotenkin sitten mä rupesin arvostamaan sitä ja mä itse kiinnostuin ja alkaisin keräämään niitä ja mä oon kerännyt lähes koko elämäni näitä. Mä oon saanut lahjoituksena ihmisiltä, sitten mä oon ostanut huutokaupoista ja kirpputoreilta sitten myös näiltä, mitä nyt on internetissä nykyisin näitä, niin, mutta olen pyrkinyt siihen, että ne olisi paikallisia aika tavalla, että tämä kurikkalainen ansiokotiteollisuus ja tämä käden taito on ollut kuitenkin niin huomattava, että on ihan mukava pitää esillä tällaista hienoa tavaraa, mikä on lähiseudulla ja nimenomaan Kurikas tehty. Joo, mitä nyt täällä ollaan kierrelty, niin on kyllä tosi hienoa, kuinka niin vaatimattomilla välineillä on sitten saatu tosi hienoa tavaraa tehtyä. Täällä näkyy, että täällä on todella paljon tavaraa, mutta kuinka paljon suunnilleen täällä niin kuin on näitä esineitä? No, minun laskujen mukaan niitä on ehkä 7000, kun laskee kaikki, mitä on tuolla ulkorakennuksissa. Niin sen verran luulisin, en ole ihan tarkka, mutta sen verran on kaiken, jos laskee kaikki pikkuesineekin, niin kyllä se varmaan sinne 7000 nousee. Joo, siinähän on ihan hirveästi tavaraa. On monien vuosien keräilyä tässä sitten taustalla. Miltä aikakaudelta nämä niin kuin on pääsääntöisesti, että miltä vuosisadoilta sä niin kuin tykkäät keräillä näitä esineitä? No, vanhimmat on 1700-luvun alusta ja enin ehkä on 1800-luvun loppupuolelta. Sitten uusimpia on ehkä 1940-luvulle saakka, mutta se on varmasti se 1800-luvun esineistö on niin kuin sen saa helpoimmin, että sitä 1700-luvun ja sitä vanhempaa, sitä on erittäin vähän liikenteessä. Joo, että siinä pitää sitten olla oikea metsästä, että saa sellaisia esineitä käsiin. No, kuinka tänne nyt sitten tavallinen tallaaja pääsee, että onko teillä joku aukioloajat täällä museolla ja onko teillä mitään pääsymaksuja tai tällaisia? No, tämä on niin kuin yksityinen museo, mutta mä oon niin kuin yhteistyössä kyllä Kurikkaseurankin kanssa ja Kurikan museon, että sieltä kautta voi ottaa yhteyttä ja sitten henkilökohtaisesti minuun soittamalla niin pääsee ja mitään pääsymaksuja ei ole, että tykkään siitä, että jos toisetkin tykkää. Joo, että jos on mielenkiintoisia, niin sitten sulle soittaa, niin pääsee ehkä täällä käymään sitten. Olisiko sulla itselläni vielä jotain sanottavaa tästä museosta tai näistä tiloista, mitä sä nyt haluaisit Kurikkaliven katsojien tietävän? No,
se arvostus, mikä tänä päivänä ehkä on ollut antiikin suhteen, on alenevaa, että se on valitettavaa, mutta toivoisin, että ihmiset arvostaisi menneiden sukupolvien työtä yhä enempi ja enempi, että ne on kuitenkin rakentaneet tämän maan ja niillä todellakin, mitä heillä on ollut, sen aikaisia välineitä ja se on ollut arvokasta työtä, että on tähän päivään saakka tultu nimenomaan, ja sen takia haluan niin kuin kunnioittaa heidän aikaansaannoksia ja pitää tätä esillä, että kiitän menneitä sukupolvia kyllä sydämestäni. Joo, ja varsinkin nyt meillä nuorilla, niin meillä ei nyt oikein paljon tällaista tietoa tai kiinnostusta ole tätä vanhaa aikaa kohtaan, mutta nyt kun täällä itsekin kiersi, niin kyllä täällä on tällaista mielenkiintoista tavaraa, ja on tosi hienoa kuulla sellaisia vanhoja tarinoita, että kuinka sitä on ennen aikaista eletty. No, mä kiitän sua nyt tästä haastattelusta, ja toivotan sulle tosi mukavaa kesän loppua. Joo, kiitos samoin, ja kaikki on tervetulleita tänne, ja oikein hyvää kesän jatkoa teille kaikille.